Shoshana Payne. Ah! Ah! Mi kehien döyfä. Jaha, sellaisena kuin olet. No, mikäpä siinä, jos rouva niin tahtoo. Vaikka kyllähän tässä nyt jonkin verran myönnettäköön on kehittämisen varaa. Jaha, teillä minun rakkaat kuntoiluvimpaimeni ovat. Siinä on pötköpenkki. Välineet takaisin paikoilleensa. Sisso Jeesus, täällähän ollaan ilman lupaa. Poitsu! Kenekäs luvalla te olette tullut minun salilleni? Nyt on sillä tavalla, että näin kevään kunniaksi minä pyydän teitä haihtumaan huitsun kukkaseen täältä. Tämä sali on nimittäin nyt vaihtanut omistajaa. Minä olen tämän nyrkkeilyhallin uusi omistaja ja treenaaja. Sen vuoksi minä pyydän teitä häipymään, koska minä olen miesten mies! Nyt... Sisus, saatana, mulla on varmaan liikaa karvoja rinnassa. Te olette sitä mieltä vanha kunnon kerperos. Minä voin kyllä itse näitä kehitellä irti. Olkaa ystävällinen, pitäkää kaikki! Jaha, aika näyttää riittävän. Pitäköhän sitä pusseja paikoillaan. Minä harvoin pidän pusseja paikoillaan, ne heiluvat aivan itse. Se. Siis on päähalki.